Video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Jukka Lepikön kanssa. Täällä taas ja kahdestaan ja mietitään sitä, että minne se markkina suuntaa seuraavaksi. Tervetuloa taas Traders Clubin pariin. Täällä minä ja Jukka jälleen kerran kahdestaan mietitään, että miten me saadaan teistä parempia tradeajia. Just näin, kiitos Jukka. Ja kuten ehkä huomaatte, niin meillä on tämmöiset mikrofonit tullut tänne näin tähän ihan pöydälle. Ennen on ollut tosi jemmassa niin kuin freimi ulkopuolella, mutta ollaan saatu niin paljon palautetta siitä, että nämä pitäisi olla myös pelkässä audiomuodossa. Niin nyt sitten panostetaan tähän audioon sillä, että meillä on nämä mikrofonit suussa tässä. Ne totta kai on vähän näytön tiellä, mutta ei hätää, me laitetaan kumminkin ne slaidit siihen aina isoksi tuohon ruudulle, niin näette sitten kunnolla, että mitä siellä oikeastaan tapahtuu. Ja slaidista puheen ollen, me käytiin lounalla tuossa äsken ja sä väitit, että nyt niitä on aikamoinen liuta, niin pitäisikö me lähteä suoraan asiaan? Haluatko antaa pientä teaseria, mitä sieltä on tulossa? No viime viikolla jäi väliin noi omat slaidit. Paljon on tapahtunut tuolla makron puolella, paljon tapahtuu talouden puolella, paljon tapahtuu tuolla niin kuin teknisten asioiden puolen markkinalla, paljon erilaista läpikäytävää, joten eiköhän käydä hommi. Noniin, eiköhän veetä. Eli SP500 päivägraafit taas tuttuun tapaan ja selkeästi mulla on shorttituotteen myyntipäivä lähestyy, kun tässä on nyt viimeiset päivät rallateltu ylöspäin. Ja tässähän me ollaan seurattu tätä kapenevaa kolmiokuviota täällä SP500 puolella ja aika näppärästi tuosta niin kuin kolmion alalaidasta, eli tuosta nousevasta trendiviivasta, niin aika näppärästi se pomppasikin sitten ylöspäin ja hirveän vahvaa nousu ollut nyt viimeisen viikon verran. No pakko sanoa, että ällistyttävällä tavalla tekninen analyysi taas näyttää sitä, että kuinka se toimii kun tunnistaa niitä tärkeitä tasoja sieltä. Toi 3900, mistä pompattiin, niin siinä yhdistyy taas niin kuin monta eri tekijää, eli niin kuin näkyy, niin toi on ollut tosi tärkeä taso täällä aikaisemmin tänä vuonna. Nähdään, että se on toiminut tukitasona, jää pitkiä häntiä ja se löytyy ostopainetta. Sen jälkeen, kun se rikotaan alaspäin, se toimii vastustasona ja tämä on niin kuin selkeästi tärkeä taso ollut. Sitten meillä on tämä nouseva trendilinja täältä kesäkuun pohjista, jonka piirtää, niin käytännössä pisteen tarkkuudella tullaan siihen. Ja sitten vielä se kolmas tekijä, mikä löytyy, mistä on myös ollut puhetta noissa aikaisemmissa jaksoissa, on tämä Fibonacci-taso, eli niin kauan kun lähdetään siitä, että tehdään korkeampia pohjia, niin nimenomaan tämän 61,8 Fibonacci-tason pitäisi kestää, ja se nimenomaan oli se pohja tässä korjausliikkeessä alaspäin. Eli tässäkin niin kuin yhdistyy käytännössä 3 eri tekijää, eli meillä on vahva tämmöinen niin kuin horisontaalinen taso täällä, meillä on nouseva trendilinja täällä, ja meillä on se tämä tärkein ehkä näistä Fibonacci-tasoista, toi 61,8, eli meillä on 3 eri tekijää, jotka yhdistyy samassa paikassa, ja se ikään kuin entisestään parantaa sitä todennäköisyyttä siitä, että tältä tasolta, kun tullaan selkeästi niin kuin vahvan nousun jälkeen alaspäin tähän korjausliike, niin se pomppu lähtee täältä. Mikään näistähän ei koskaan kerro sitä, että kuinka pitkälle se pomppu itsessään kantaa, mutta se kertoo vaan siitä, että tässä on niin kuin hyvin potentiaalinen tukitaso, mistä voi odottaa jonkunlaista nousuliikettä. Ja itse kun on ollut aika härkämäinen tässä viimeisten kuukausien aikana, niin nimenomaan niin kuin lähtökohtainen odotus on se, että tästä pompataan niin kuin korkeallekin, koska en usko, että tehdään niitä uusia pohjia. Voisitko sä edes mun mielestä sanoa, että se käy vielä tuossa kolmion ylälaidassa ja sen jälkeen se tulee kokeilemaan vielä kerran alalaitaa, niin mä pääsisin siinä vaiheessa vasta myymään sen shorttituotteen. Tämä on nyt vähän ihkeä, jos se lähtee vaan tästä suoraan ylöspäin. Joo, tosiaankin niin kuin mielenkiintoista, että kuinka korkealle se jaksaa tällä kertaa pompata, että meillä on paljon mielenkiintoisia makrotekijöitä seuraavan viikon aikana tulossa. Eli tänään kun kuvaillaan tiistaina, niin tänään saadaan tuossa myöhemmin iltapäivällä noi inflaatioluvut Jenkeistä. Se on aiheuttanut ihan järkyttävän isoja liikkeitä markkinalla. Ensi viikon keskiviikkona on keskuspankin korkokokouksen aika. Sieltä saadaan taas uusi korkopäätös ja kuullaan mitä mietteitä näillä keskuspankkereilla on. Edellisen kerran, kun Powell avasi suutaan, niin se oli tämä iso punainen kynttilä tässä. Liikuttiin 170 pistettä SP:ssä. Eli nämä on niin kuin seuraavat pari niin kuin isoa katalyyttiä, jotka saattaa aiheuttaa isojakin liikkeitä markkinalla. Ja käytännössä hyvin arvaamattomia liikkeitä, että niin kuin me ei tiedetä, mikä se inflaatioluku on. Me ei tiedetä, mitä keskuspankkirit haluaa painottaa ensi viikolla, joten se liike voi
sinällänsä olla kumpaan suuntaan vaan, mutta ainakin tällä hetkellä meillä on tämä kapeneva kolmio, kuten sanoit, josta selkeästi on saatu niin kuin tukea täältä nousevasta trendilinjasta, ja tämä on selkeästi ollut vastustaso tämä laskeva trendilinja. Eli jossain vaiheessahan nämä, kun mennään tänne tarpeeksi pitkälle eteenpäin, niin nämä leikkaa toisensa, eli ennen sitä jossain vaiheessa ollaan varmasti joko tämän nousevan alapuolella tai tämän laskevan yläpuolella, ja mielenkiintoisia aikoja tässä eletään, ja kuten aikaisemmin puhuttu, niin tämä syyskuuhan on kaikista heikoin näistä kuukausista noin keskimäärin, että niin kuin pientä pelkoa aiheuttaa se, että mitä tässä syyskuun aikana vielä tapahtuu, koska vielä jos mennään niin kuin, sen syyskuun sisällä tapahtuvan kausivaihteluun, niin se syyskuun toinen puolisko, se loppupuolisko on se kaikista heikoin historiallisesti. Eli pikkasen vielä niin kuin pelottaa, että mitä tässä seuraavien parin viikon aikana tapahtuu, mutta sitten kun aletaan olla tuolla lokakuun puolella, niin sen jälkeen, jos ei olla vielä breikattu alaspäin tuosta nousevasta trendilinjasta, niin entisestään ehkä vahvistuu se niin kuin näkemys, että voitaisiin pikkuhiljaa sitten lähteä nousuun tämän laskevan trendilinjan yläpuolelle, mikä käytännössä tarkoittaa samaan aikaan sitä, että päästäisiin myös tämän 200 sen yläpuolelle. Jos sitten katsotaan vielä viikkograafit ihan vaan siitäkin syystä, että kun mä edustan täällä vähän pidempää aikaväliä, niin täällä jos ottaa ton 200 eman, eli tämän niin kuin eksponentiaalisen keskiarvon, eikä sitä simppeliä keskiarvoa, eli S-maata, niin täällä nämä kosketukset tuohon graafiin ja tämän 200 eman välillä on ollut paljon nätimpiä kuin se, että jos se olisi se simppeli keskiarvo. Ja teknisessä analyysissä tämä on vähän semmoinen niin kuin taiteenlaji enemmän kuin tieteenlaji, niin aina jos joku löytyy tämmöinen anomalia, niin sitä kannattaa yleensä käyttää ja hyödyntää. Eli nyt sitten kun huomataan, että tämä EMA toimii paremmin kuin se simppeli keskiarvo, niin ainakin itse näkisin, että tätä voisi hyödyntää nyt ainakin tässä viikkograafilla aika näppärästi. Joo, tosiaankin, jos joku asia toimii, sitä kannattaa käyttää, ja kuten kuvasit, niin tämä eksponentiaalinen keskiarvo on täällä viikkograafeilla tuntunut olevan ehkä parempi niin kuin merkkaamaan noita pohjia sitten taas tällä niin kuin pidemmälläkin aikavälillä. Et nähdään tuolla 2016-2018, kun ollaan käyty koskettamassa 200, sieltä ollaan pompattu saman tien käytännössä ylöspäin ja jatkettu nousutrendiä. Koronassa tultiin kyllä niin kuin nopeasti sen alapuolellekin, mutta palauduttiin aika nopeasti. Toki tuotkin voi huomata viikkograafeilla, että siellä on selkeitä niin kuin kosketuksia molemmin puolin, eli se on niin kuin ollut tärkeä taso sielläkin. Ja sinnehän me tultiin nyt tuossa kesäkuussa koskettamaan 200 emaa, ja sieltä se pomppu on nyt lähtenyt, ja nyt kysymys onkin se, että aletaanko tässä tekemään näitä korkeampia pohjia ja korkeampia huippuja. Ja jos katsotaan samaa vielä tuon Nasdaqin puolella, niin sielläkin tämä toimii aika nätisti, eli itse asiassa toi koronapohjakin siellä jää tuohon 200-seen, eli toisin kuin tuolla SP500 puolella, niin Nasdaq pomppaa suoraan tuossa 2020 alkupuolella, ja jälleen tämä lasku, mikä ollaan nähty, niin se oli vahvempi selkeästi tuolla Nasdaqin puolella, tultiin about 35% tuolta viime vuoden huipuista tuohon kesäkuun pohjaan, ja jälleen kosketus 200 emaan, ja toistaiseksi ollaan menty vain ylöspäin siitä. Mutta vaikka nämä nyt näyttää aika positiivisilta signaaleilta niin kuin tämän kurssikehityksen suhteen, niin mä oon edelleen sitä mieltä, että se Max Payne ei ole vielä tullut piilostaan ulos, että me vielä tarvittaisiin se viimeinen kunnon flashi, että vetästään niin kuin koko hurlumhei pöntöstä alas, ja sen jälkeen voitaisiin lähteä rakentamaan puhtaalta pohjalta koko tätä uutta nousua. Joo, se jää nähtäväksi tosiaankin mielenkiintoista, että tullaanko vielä tonne koittamaan pohjia tai mennäänkö noiden pohjien alapuolelle. Että kuten tästäkin nähdään, niin nuo pohjat, mitkä nyt muodostettiin, niin on tosi tärkeät siinä mielessä, että esimerkiksi tälläkin graafilla ei olla Nasdaqissa käyty käytännössä niin kuin varmaan 10 vuoteen siellä 200 sen alapuolella. Että jos sinne mennään, niin loppupeleissä kyyti voi olla kans niin kuin aika kylmää sen jälkeen, jos sinne mennään. Ja jos mietitään vielä sitä päivägraafia, niin se mitä mä oon useasti täällä hokenut, niin niitä pahoja asioita tapahtuu vaan silloin, kun ollaan sen 200 päivän liukuvan keskiarvon alapuolella, eli siellä päivägraafin puolella. Ja edelleen ollaan siellä, eli tässä on vielä niin kuin mahdollisuus siihen, että niitä pahoja asioita, eli sitä isompaa laskua voisi tapahtua, vaikkakaan en itse niin kuin pidä sitä ykköskenaariona. Yksi iso tekijä, mikä SP500 liikuttaa, on nämä isot firmat ylipäätään. Apple, niin sehän on, mitä se on, jotain 7-8% tyyliin koko indeksipainosta, niin sen liikkeet, niin nehän aika lailla korreloi nyt tuon SP500 kanssa, ja tämähän on ollut hirveän vahva ylipäätään, niin kuin jos miettii kaikkia osakkeita kokonaisuutena, ja vaikka se tuossa valahtikin just 200 liukuvan alapuolelle, niin aika hyvin se on taas tuommoisen vahvan kynttilän jälkeen pungertanut tuohon päälle, ja sähän silloin yhdessä jaksossa sanoit, että tämä aika pitkälle näyttää sen myös, että mihin markkina haluaa suunnata tästä eteenpäin.
Joo, ja tästä taas hyvin huomaa sen, että Apple on osoittanut tämänkin nopean korjausliikkeen aikana sitä suhteellista vahvuutta. Että jos verrataan niin kuin tätä nousun vahvuutta ja sen jälkeen sitä korjausliikettä, niin se korjausliike on selkeästi pienempi kuin mikä nähtiin siellä niin kuin indeksin puolella. Ja jälleen Apple on palannut tuohon 200 liukuvan keskiarvon yläpuolelle, eli siinä mielessä ollaan kaikkien liukuvien keskiarvon yläpuolella. Siinä mielessä niin kuin ihan vahvan näköinen, etenkin suhteellisesti moneen muuhun firmaan, niin tämä näyttää niin kuin siltä, että jos niin kuin koitaan tehdä keissiä, että oliko tämä vaan karhumarkkinaralli vai ollaanko siirrytty jonkunlaiseen sivuttaismarkkinaan, mahdolliseen nousumarkkinaan, niin ei tämä niin kuin Apple näytä siltä, että tämä olisi ollut pelkkä karhumarkkinaralli, mikä nähtiin ja mentäisiin uusiin pohjiin. Tämä ei näytä lainkaan siltä. Et monesta muussakin näissä niin kuin isossa firmassa ollaan palattu jo tuon 200 liukuvan keskiarvon yläpuolelle, Tesla esimerkkinä tässä. Ja tämä suhteellinen vahvuus näissä isoissa firmoissa voi mun mielestä johtaa todennäköisemmin siihen, että sitä laajempaa vahvuutta tullaan näkemään myös siellä yleisindeksin puolella. Markkinoilla muutenkin ollut nyt vähän sellainen risk-on-tunnelma viimeisen viikon ajan, niin Bitcoinkin on hypännyt sen noin 15% tuolta pohjalta. Tosiaan, jos katsoo näitä kaikista ikään kuin riskisempiä assetteja, sieltä voi hyvin lukea sitä markkinatunnelmaa ja sitä, että mikä se riskinottohalukkuus tällä hetkellä on. Ja viimeksi kun puhuttiin Bitcoinista, niin taisin mainita nimenomaan tuon 19 000 dollarin rajan, jossa käytiin koputtelemassa useita kertoja tuossa kesän aikana, mikä piti selkeästi. Ja tälläkin kertaa tultiin tuon 19 tonnia, käytiin hetkellisesti sen alapuolella, mutta se tuki löytyi jälleen sieltä ja ollaan nähty vahva pomppu. Eli selkeästi niin kuin tuo 19 000 on äärimmäisen tärkeä taso tällä hetkellä, ja en nyt lukisi pois sitäkään, että jos tuo osakemarkkina tuosta vahvistuu ja tuo riskinottohalukkuus lisääntyy markkinoilla, että tämä voisi olla niin kuin pidempiaikainenkin pohja tuolla Bitcoinin hinnassa. Se jää vielä nähtäväksi, mutta tästä kertoo tosiaankin, jos katsotaan näitä kaikista riskipitoisimpia niin kuin sijoituskohteita, ja otetaan taas tämä arkki täältä esiin, koska se on mun mielestä niin kuin tosi hyvä, tai antaa hyvän kuvan siitä, että miten markkina uskaltaa ottaa tällä hetkellä riskiä. Ja ainakin tällä hetkellä näyttää siltä, että tässä on potentiaali siihen, että kun täällä tehtiin tämä pohja jo ennen kuin yleisindeksi tehtiin pohja, käytiin testaamassa sitä kesäkuussa samaan aikaan kuin indeksit pohjas, ja nyt tehtiin selkeästi niin kuin korkeampi pohja kuin nämä aikaisemman. Tässä on kuitenkin niin kuin selkeä potentiaali siihen, että ollaan ennemmin muodostamassa tämmöistä basea, tehdään korkeampia pohjia ja niin kuin mahdollisesti sitten tässä seuraavien kuukausien aikana päästään tekemään myös korkeampia huippuja. Ja sitten se slaidiläjän pariin. Eli ensimmäisenä Euroopan keskuspankki, niin tuntuu siltä, että se vihdoin alkaa tekemään tälle sekasotkulle jotain. Nyt he on nostaneet ohjauskorkoa ja viime torstaina tuli niinkin kova nousu kuin 0,75% ja ilmeisesti se on kovin nosto ikinä. Joo, EKP ei koskaan nostanut niin paljon sitä yhden kokouksen aikana kuin nyt, ja tosiaan päästiin vähän yli prosentin ohjauskorkoa, eli ollaan aika kaukana vielä siitä, että missä toi Fed on tuolla Atlantin toisella puolella. Samaan aikaan, niin kuin tästä käyrästä näkyy, niin toi EKPn tase, jota ikään kuin alettiin supistamaan kanssa, niin ei ole juurikaan lähtenyt supistumaan, ja niin kuin nytkin tuossa korkopäätöksessä oli yksi niin kuin mielenkiintoinen tekijä, joka ehkä monelta on jäänyt huomaamattakin se, että toi likviditeettihanat on jätetty edelleenkin siinä mielessä auki, että kun odotettiin, että tämä vähän niin kuin hätärahoituspaketti TLTRO, mikä tuossa koronakriisin aikaan lanseerattiin ja jaettiin pankeille halpaa rahaa oikeastaan, annettiin pankeille rahaa, jos he suostuivat ottamaan sitä rahaa sisään, eli annettiin -1% korolla sitä rahaa pankeille, ja tässä odotettiin, että sitä korkoa olisi nostettu kanssa lähelle ohjauskorkoa, että pankit olisi joutunut maksamaan siitä, mutta näin ei ole, vaan siihen jätettiin tämmöinen niin kuin selkeä korkoero, joka kannustaa, että nämä pankit edelleenkin pitää sitä likviditeettiä siellä omassa taseessaan ja ehkä jakaa sitä ulospäin kanssa, eli se tase ja se likviditeetti ei lähde samalla tavalla keventymään niin nopeasti, kun esimerkiksi mitä tuolla Atlantin toisella puolella nyt tehdään sitä hyvin paljon vahvempaa tämmöistä QT-ohjelmaa. Eli siis vaikka näennäisesti lähdetään jonkun verran kiristämään tuota rahapolitiikkaa, niin kuin historiallisessa tarkastelussahan tämä vähän yli 1% ohjauskorko on ihan äärimmäisen alhainen. Se on edelleenkin erittäin elvyttävä ja niin kuin rahamarkkinoita ja niin osakemarkkinoita tukeva, jos niin kuin mietitään sitä historiallista perspektiiviä, että mitä
miten niin kuin tämmöinen korko yleensä tekee tuolla rahoitusmarkkinoilla. Et siinä mielessä tämä ei vielä hirveästi kiristä niitä rahoitusolosuhteita, vaikka se jonkun verran kiristääkin, mutta EKP kyllä sanoo, että näitä koronnostoja tullaan nyt jatkamaan ja tekemään vielä useampia tämän jälkeen. Siitä koronnostojen koosta on sitten niin kuin, erilaisia arvioita, että kuinka paljon tulee olla nyt jatkossa. Tämä oli erittäin iso tämä ensimmäinen nosto, tai tämä toinen nosto itse asiassa, mutta seuraavat saattaakin olla sitten jo paljon pienempiä. No tämähän nyt tarkoittaa sitten sitä, että korkokulut ylipäätään nousee sekä yrityksillä että kotitalouksilla. Kotitalouksiin tämä ehkä osuu kaikista eniten sitä kautta, että asuntovelalliset, niin niillä nousee sitten korot. Ja nyt sielläkin niin Euriborin, tämä 12 kuukauden Euribori, niin se on jo 2%. Ja kun mietitään, että se oli vielä kumminkin negatiivisen puolella kevään aikana, niin sielläkin on ollut aika huimaa nousua. Joo, tämä on ihan poikkeuksellisen vahva ollut tämä nousu tuolla Euriborin puolella. Harvoin ollaan nähty näin pystysuoraa ja nopeata nousua, että käytännössä 6 kuukauden aikana sieltä suurin piirtein nollista tultiin nyt yli 2%. Eilen maanantaina Euribor oli 2,07 ja tämä tosiaankin taas tuo kotitalouksille lisäkuluja, ikään kuin niitä vielä tarvitsisi muuten tässä niin kaiken energiakriisin ja inflaation yllätessä. Että jos laskee ihan prosentuaalisesti sitä, että mitä se 2% nousu siinä Euriborissa tarkoittaa asuntovelallisen näkökulmasta, niin jos on semmoinen 300 000 euron asuntolaina, niin se on 500 euroa lisäkulua tuosta koronnousta, mikä nyt on tapahtunut. Eli siihen ne marginaalit ja muut päälle, mitä on aikaisemmin maksanut, niin 500 euroa lisää joka kuukausi. Sitten taas, jos asuntolaina on vähän suurempi, kuten ehkä tuosta kantakaupungissa Helsingissä, jos asuu tai muuten on ostanut vaikka uudisasuntoa jostain tästä lähelle keskustaa rakennetulta asuinalueelta, ja asuntolaina olisi vaikka kotitaloudella 500 000, niin se on jo 800 euroa ja vähän päälle, mikä se on se kuukausierän lisäkulu, mikä tästä 2% noususta on tullut. Et tässä kun pikkuhiljaa alkaa ihmisillä, tulee nämä tarkastuspäivät Euriborin ja asuntolainan suhteen, niin se voi yllättääkin, että kuinka paljon se lisäkulu sieltä napsahtaa pelkästään niin kuin lisäkorkoja, joita ei makseta itselle, vaan ne menee suoraan sitten pankille ja tämä tässä kaikessa muussa elämässä, kun kulut on nousussa, niin varmasti alkaa tuntumaan monessa kotitaloudessa. Puhutaan vielä tuosta Fedistä tähän keskuspankkislideille. Eli tosiaankin ensi viikon keskiviikkona Jenkeissä uusi korkopäätös tulee sieltä. Odotetaan 0,75% nostoa jälleen. Eli siellähän ohjauskorko on nyt tasolla 2,25%, eli nyt ensi viikolla sitä nostetaan sinne 3%. Siellä ollaan siis jo paljon korkeammalla tasolla kuin Euroopassa, ja odotukset siitä korkotason noususta Jenkeissä on muovautunut sillä tavalla, että tosiaankin sitä 75% nostoa pidetään tällä hetkellä ainakin 90% todennäköisenä. Eli jollei noi tämän päivän inflaatiolukemat nyt kerro jotain niin kuin aivan yllättävää, niin se on lähes varmaa, että ensi viikolla nostetaan sinne 3% se ohjauskorko, ja sen jälkeen odotetaan enää koronnostoja 2 seuraavassa kokouksessa. Eli ensi viikkoa seuraava korkopäätös saadaan sitten 6 viikkoa ensi viikon kokouksen jälkeen, eli se on marraskuun 2. päivä muistaakseni. Ja silloin odotetaan vielä 0,5% koronnostoa, eli nostetaan sinne 3,5, ja ihan viimeinen koronnosto tällä hetkellä markkinaodotuksissa on sitten joulukuun kokouksessa, jolloin nostettaisiin sinne 3,75. Sen jälkeen markkina ei enää usko, että Fed nostaa korkoja oikeastaan ollenkaan. Eli käytännössä tämä koronnostosykli nykyisten markkinaodotuksien mukaisesti olisi tulossa nyt päätökseen ihan seuraavien parin kuukauden aikana, joka osittain on myös niin kuin markkinallekin ehkä hyvä asia, että tämä jatkuva rahapolitiikan kiristäminen on loppu, ja se ehkä avaa ennemminkin oven sille, että voidaan alkaa odottamaan sitä, että milloin sitä rahapolitiikkaa aletaan taas keventämään, etenkin jos se inflaatio alkaa hidastumaan, ja se on se kaikista tärkein tekijä tässä oikeastaan, koska nyt keskuspankit on selkeästi ottanut sen inflaation vakavasti pitkästä aikaa ja aivan liian myöhään, mutta nyt kun se on otettu vakavasti ja selkeästi nämä korkopäätökset perustuu siihen, että miten se inflaatio kehittyy, niin tulee vielä entistä tärkeämmäksi tämän inflaation seuraaminen. Ja tosiaan nyt toi tänään julkaistava numero, niin odotetaan ton niin sanotun headline-numeron, eli se, joka huomioi kaikki kustannukset, eli toi sininen palkki, niin odotetaan, että se tipahtaa tuohon 8%, ja sitten taas toi inflaatioluku, josta on poistettu toi ruoka ja energia, eli niin sanottu
core, CPI, eli tuo punainen palkki, niin olisi jämähtänyt suurin piirtein tuohon 6%. Eli tosiaankin tuo headline CPI-numero, eli sininen palkki kävi parhaimmillaan tuolla 9,1% tuossa kesäkuussa, niin nyt ollaan niin kuin potentiaalisesti näkemässä selkeästi se inflaatiohuippun käännös ja niin kuin palattaisiin niin kuin lasku-uralle, kun mennään tästä eteenpäin. Eli tosiaan heinäkuussa saatiin se ensimmäinen laskeva inflaatioluku, ja nyt olisi tulossa toinen. Ja mitä pidemmälle oikeastaan mennään, niin ne vertailukaudetkin alkaa olla niin kovia, ja nyt kun ollaan tosiaankin nähty sitä niin kuin deflatorista kehitystä kanssa tuolla etenkin hyödykkeiden puolella, öljyt ja kaikki muut on laskenut useita 10% tuolta kevään huipuista, niin, ja pikkuhiljaa niin kuin esimerkiksi niin kuin ruokapuolella kanssa nähdään pikkasen laskevia hintoja, eli selkeästi niin kuin, kun osassa ainakin inflaatiokorjaa ne hinnat myös laskee, niin pikkuhiljaa se inflaatio alkaa tasoittumaan, ja kuten aikaisemmin puhuttu, niin markkina odottaa, että se itse asiassa lievittää tosi nopeasti, kun mennään tuonne ensi vuoteen. No sä äsken sanoit, että tuossa on enää niin kuin nämä viimeiset 3 koronnostoa jäljellä tämän vuoden aikana, niin kumminkin jotkut sijoittajista on sitä mieltä, että korkoa pitäisi nostaa huomattavasti vielä tuosta eteenpäin, jotta se inflaatio saataisiin taltutettuun, niin eikö niin kuin Fed aio tehdä asialle mitään vai mikä tässä on? Joo, toi on ihan mielenkiintoista, kun on seurannut talousmediaa ja keskustelua ylipäätänsä, niin on tullut paljon ulostuloja jopa tunnetuilta sijoittajilta, jotka on niin kuin sanonut tämmöisen väitteen, että aina kun inflaatio on ylittänyt 5% rajan, niin keskuspankin on pitänyt nostaa ohjauskorkoa vähintäänkin sen inflaation yli, jotta se inflaatio talttuisi. Ja tästä on niin kuin aika harvoja esimerkkejä loppupeleissä, että jos katsotaan tämmöistä niin kuin pidemmän aikavälin ohjauskorkoa, joka näkyy tuossa punaisella, sinisellä näkyy toi inflaatioluku, niin oikeastaan kun katsotaan noinkin pitkälle kuin 70-luvun alusta lähtien, niin aika harvoin nähdään, että toi inflaatio tekee isompia piikkejä. Ja etenkin tässä viimeisen 30 vuoden aikana, kun katsotaan 90-luvun alusta eteenpäin, niin inflaatio oikeastaan käynyt vain kerran ennen nykyistä tilannetta tuon 5% rajan yläpuolella. Ja näin tapahtui tuossa finanssikriisin aikana 2008 heinäkuussa oli toi 5% ylittävä inflaatioluku. Ja silloin itse asiassa, kuten nähdään tuosta, niin ohjauskorkoja oli jo laskettu pitkän aikaa. Ohjauskorot oli silloin 2%, ja niitä jatkettiin edelleenkin niiden laskua, ja inflaatio itsestään tipahti tuonne deflaation puolelle. Toki se oli taantumaan, mutta nimenomaan, jos mietitään vain sitä väitettä, että aina on pitänyt nostaa ohjauskorkoa sen inflaation yläpuolelle, niin se ei pidä niin kuin tossakaan tapauksessa paikkaansa. Sitten meillä on tosiaan noin esimerkit tuosta oikeastaan 70, 75 ja 80, kun ollaan nähty noin vahvat inflaatiopiikit, jossa on ollut öljykriisiä ja kaikkea muuta kriisiä, jotka on aiheuttanut noita inflaatiopiikkejä. Ja nimenomaan silloin 70-80-luvulla siitä inflaatiota vastaan taisteltiin nostamalla ohjauskorkoja. Mutta tosiaankin tässä on oikeastaan vain niin kuin 3 tämmöistä selkeää havaintopistettä, missä voidaan sanoa, että inflaatio on talttunut korkoja nostamalla. Eli jos haetaan sitä vähän niin kuin enemmän vielä dataa tarkasteluun, mennään katsomaan tätä inflaatioa viimeisen 100 vuoden ajalta, niin nähdään oikeastaan, että noita inflaatiopiikkejä on tapahtunut myös tuossa 40- ja 50-luvun alkupuolella. Eli jos mennään niin kuin vielä tarkastelemaan tarkemmin näitä ajanjaksoja, niin kuten äsken sanottiin, niin 70-luvun inflaatiota vastaan taistettiin nimenomaan koronnostoilla, mutta sitten jos katsotaan 40-lukua ja 50-lukua, niin nähdään, missä toi ohjauskorko ja lyhyet korot silloin oli. Eli tosiaan silloin korot oli koko tuon periodin oikeastaan matalalla, inflaatiopiikit on oikeastaan samannäköisiä ja ne tulee alas korkoja nostamatta. Eli tästä on niin kuin aika vaikea vetää mitään johtopäätöstä siitä, että korkoja olisi aina pakko nostaa, jotta se inflaatio tulisi alaspäin. Että tässä on niin kuin aika selkeä evidenssi oikeastaan siitä, että nämä inflaatiopiikit on aika samannäköisiä ja se korkopolitiikka on täysin päinvastainen. Ja siinä mielessä mä oon itsekin niin kuin aika pitkälti siinä leirissä, että etenkin nykytilanteessa, jossa nuo velkatasot on niin korkeat, niin kuin julkisella kuin yksityisellä puolella, yrityksien puolella, vähän samalla tavalla kuin ne oli tuossa 40-50-luvullakin, niin korkoja ei tulla oikeastaan juuri missään tilanteessa nostamaan yli ton minne Fed nyt on niitä nostamassa tuohon vähän alle 4%. En usko, että missään tapauksessa niitä tullaan nostamaan yli 5%, ei Jenkeissä eikä etenkään Euroopassa. Ja siten niin kuin ehkä nyt ollaan niin kuin tulossa nimenomaan siihen koronastosyklin huippuun ja loppuun,
Ja niin kuin tämä on se aika, mikä on ollut vaikeaa osakemarkkinoille, kun ollaan oikeastaan uudelleen hinnoiteltu näitä korkeampia korkoja. Ja nyt kun tämä uudelleen hinnoittelu ja nousevien korkojen paine poistuu, niin se on ennemminkin positiivista taas niin kuin osakemarkkinoiden kannalta. Ehkä päällisin puoli voisi ajatella, että tämä korkojen nosto vaikuttaa negatiivisesti tuohon talouskasvuun. Et nyt kun sitä ilmaista rahaa ei olekaan ihan silmittömästi ja sitä ei voida niin kuin revolverin lailla räiskiä joka suuntaan, niin se tavallaan niin kuin supistaa sitten taloutta. Mutta sitten taas toisaalta, jos miettii, että nyt kun sitä ilmaista rahaa ei enää olekaan, vaan se on nimenomaan maksullista rahaa, niin sille pitää keksiä joku fiksu käyttökohde, jolloin sitten saataisiin nimenomaan niitä fiksuja investointikohteita, mikä taas sitten johtaisi siihen, että se raha, mitä markkinoilla on liikkeellä, niin menisi nimenomaan siihen talouskasvun kehittämiseen. Joo, ihan hyviä pointteja ja ylipäätänsä niin kuin korkeampi korkotaso varmasti suitsii sitä talouskasvua, mitä muuten olisi, ja alentaa sitä jonkun verran. Se on oikeastaan keskuspankkien tarkoituskin ollut tässä inflaation taltuttamisessa, että sitä bensaa ei enää samalla tavalla heitetä sinne tuleen kuin aikaisemmin ja ruokita sitä talouskasvua sillä tavalla, vaan nyt ollaan ennemminkin niin kuin normalisoimassa sitä rahapolitiikkaa siihen vähän pidemmän aikavälin keskiarvoon, että missä ne korot yleensä on ollut, ja vieläkin ollaan siellä ennemminkin siellä niin kuin alhaisissa koroissa kuin edes niin kuin pidemmällä aikavälillä siellä keskiarvossa, missä ne korot on ollut. Et siinä mielessä tämä nykytilanne on ennemminkin normalisoivaa, ja jos mietitään niin kuin tämän tasoisia korkoja, missä nyt ollaan, niin silloinhan talouskasvu on ollut erittäin hyvää. Eli ei nämä korkotasot, missä nyt ollaan, millään tavalla sitä talouskasvua välttämättä niin kuin pidemmällä aikavälillä tapa, vaikka nyt sitä ehkä tarkoituksenmukaisesti pikkasen hidastaakin. Ja jos itse asiassa katsotaan näitä globaaleja kasvuprosentteja bruttokansantuotteen suhteen reaalisesti, eli tässä on inflaatio huomioitu, niin inflaation jälkeen edelleenkin niin kuin näkyy aika paljon vihreitä tuossa graafilla, niin kaikkialla oikeastaan kasvetaan aika hyvää tahtia. Ja nämä on kakkoskvartaalin kasvulukuja globaalisti, ja niin kuin tiedetään, niin inflaatiokin on ollut jo pitkän aikaa meillä riesana tässä. Tässä on niin kuin käytännössä huomioitu jo Venäjän hyökkäys Ukrainaankin, koska se tapahtui ykköskvartaalin aikana. Niin kuin kaiken tämänkin jälkeen niin reaalikasvu on edelleenkin positiivista. Ja jotenkin musta tuntuu, että tällä hetkellä niin kuin noille negatiivisille asioille annetaan ehkä vähän liikaakin painoarvoa, ja sijoittajat on niin kuin tosi pessimistisiä tulevaisuuden suhteen, eikä pysty näkemään niitä valonpilkahduksia ehkä sielläkään, missä niitä on. Koska nyt jos niin kuin miettii tätä tilannetta, niin mun mielestä tällä hetkellä etenkin katsoo tuonne jenkkitalouden puolelle, ja kun me puhutaan näistä jenkkimarkkinoista, niin sinne on pakko katsoa, että tuo Euroopan tilanne näyttää vähintäänkin problemaattiselta, mutta niin kuin jenkkien tilanne näyttää tosi hyvältä tällä hetkellä. Jos katsotaan jopa jenkkien reaaliansioita, niin nekin viime kuussa nousi kaikki aikojen huippuihin. Huolimatta inflaatiosta, huolimatta kaikesta, mitä maailmalla on tapahtunut, huolimatta siitä, että jenkit on ollut teknisessä taantumassa ykköskvartaalin, kakkoskvartaalin, jenkkien yhteenlaskettu reaaliansio nousi kaikki aikojen huippuihin. Siellä siis kulutusvoima edelleenkin löytyy. Mutta siis miten reaaliansiot voi olla kaikkien aikojen huipuissa, jos palkat ei kumminkaan noussut samaa tahtia kuin inflaatio? Joo, tosiaankin yksilötasolla palkat on noussut semmoista 6% tahtia suurin piirtein jenkeissä. Inflaatio on laukannut sitä 8-9% tahtia vuoden takaisin nähden, mutta koska työmarkkina on vahvistunut niin paljon tässä viimeisenkin vuoden aikana, lisää työntekijöitä on tullut työmarkkinalle, ja tässä lasketaan koko työmarkkinan yhteisansiot. Eli sen takia tämä on noussut kaikkien aikojen huippuihin. Ja mistä se tulee se talouden kulutusvoima kaikilta niitä palkansaajilta, jotka saa siellä taloudessa rahaa. Eli siinä mielessä kannattaa tarkastella tätä niin kuin kokonaissummaa ennemminkin kuin ne yksilötasolla, jos mietitään sitä, että onko siellä kuluttajalla ostovoimaa vai ei. Ja nyt kun tässäkin inflaatioympäristössä reaaliansiot on noussut kaikki aikojen huippuihin, ja jos niin kuin markkinaoletus ja mun oletus pitää paikkansa siitä, että inflaatio laskee aika nopeasti, niin aika nopeasti käy myös niin, että myös se reaaliansio siellä yksilötasolla onkin taas plusmerkkistä, joka edelleenkin taas tukee sitä niin kuin kuluttajan ostovoimaa siellä taloudessa. Eli jenkkilässä kotitalouksilla menee suhteellisen hyvin, että siellä on työttömyys alhaista ja yrityksilläkin tuntuu menevän vielä hyvin. Että onko tässä kyse nyt vaan siitä, että kaikki ei vaan ole ehtinyt vielä osua tuulettimeen, vai mistä tässä on oikein kyse? No se on just hyvä kysymys, että nyt kaikki mitä on jo tapahtunut, niin ne ei ole vielä ainakaan laskenut yritykseen tuloksia. Että
tässä varmaan niin kuin mennään ehkä jossain määrin vielä huonompaan suuntaan, mutta miten se vaikuttaa yrityksen tuloksiin on ehkä se kaikista tärkein kysymys. Eli käykö niin, että mennään ehkä jonkun aikaa tuloksissa ennemminkin niin kuin sillain sivuttain, ehkä saadaan semmoista niin kuin pientä dippiä tuloksiin, mutta ei mitään merkittävää. Se olisi niin kuin hyvä skenaario osakemarkkinalle, jos ne tulokset ei droppaa isosti. Oikeastaan se ainoa niin kuin negatiivinen ja niin kuin isolla tavalla laskua aiheuttava skenaario on se, jos ne tulokset dippaa oikeasti kunnolla. Tai se oikeastaan vaatii sitä, että mennään sinne kesäkuun pohjan alapuolelle, että tulokset dippaa kunnolla. Muuten ei mennä sinne mun näkökulman mukaan. Ja niin kuin toistaiseksi kaikki data, mitä etenkin tuolta Jenkeistä tulee, niin ei vielä niin kuin millään tavalla tue sitä, että tulokset millään tavalla isommin romahtaisi tässä niin kuin lähitulevaisuudessa. Se on mahdollista, että Jenkeissä ikään kuin tämän niin kuin talouden hidastumisen jälkeen tänä vuonna eletään vähän aikaa semmoista niin kuin sivuttaisliirtoa, ja jos se talous ei lähde siitä uudestaan nopeasti elpymään, niin siinä vaiheessa voi ehkä alkaa ikään kuin dominoita sitten niin kuin kaatumaan, että tietää, että asuntomarkkina on aika heikko Jenkeissä, mutta sekin on niin hidas niin kuin liikkeissään se asuntomarkkina, että se, että siellä hinnat lähtee eka vähän laskemaan ja sen jälkeen, kun se lasku mahdollisesti lähti sit siitä eskaloitumaan, niin se on ehkä niin kuin se tilanne, mikä voisi taas niin kuin laajemmin vaikuttaa tuonne markkinoihin. Ja tässä voi kestää siis vuosi, puolitoista, jopa 2 vuotta. Jos katsoo vaikka sinne asuntokriisiin, finanssikriisiinkin, niin sielläkin asuntojen hinnat oli laskenut jo pitkän aikaa ennen kuin se niin kuin osakemarkkinalla lasku alkoi, ennen kuin se finanssikriisi itse asiassa puhkesi siellä. Et tässä on niin kuin paljon erilaisia muuttuvia tekijöitä, mutta niin kuin akuutisti ja seuraavan 6 kuukauden aikana, 12 kuukauden aikana, mihin osakemarkkina on ehkä keskittynyt, niin kuin ei ole ehkä niin paljon niitä negatiivisia tai äärimmäisen negatiivisia tekijöitä, että nyt kun markkinat tiedostaa hirveän määrän näitä kaikenlaisia uhkakuvia, niin ennemminkin tässä vaiheessa on ehkä mahdollisuus tai hyvä mahdollisuus siihen, että osa näistä uhkakuvista ei toteudukaan niin negatiivisena kuin markkina ajattelee, ja se aiheuttaisi taas niin kuin nousupainotteiden markkinoille. Et sijoittajathan tällä hetkellä kollektiivisesti on ihan äärimmäisen pessimistisiä jälleen. Että jos ylemmässä kuvassa näkyy toi amerikkalaisten yksityissijoittajien sentimentti, siinä näkyy, että noita härkiä on viime viikon kyselyssä taas jälleen vaan 18,1% ja karhuja yli 50%. Eli niin kuin iso valtaosa uskoo taas siihen, että seuraavan 6 kuukauden aikana osakemarkkinat ennemminkin laskee. Ja yleensä kun nähdään näin äärimmäisen karhumaisia lukemia, niin ne on ennemminkin käännepisteitä markkinalla. Ja jos katsoo tosi pitkän aikavälin tätä bull bear spreadia, eli siinä on laskettuna noin härät miinus karhut ja päästään tänne miinus 35%, niin edes finanssikriisissä ei oltu näin negatiivisessa sentimentissä tuolla yksityissijoittajien puolella. Edes IT-kuplan puhkeamisen jälkeen sentimentti ei ollut näin negatiivinen. Että ainoa kerta, kun ollaan käyty näin negatiivisessa sentimentissä, oli toi lyhyt taantuma tuolla 90-luvun alussa, jolloin sijoittajat oli hetken aikaa todella pessimistisiä. Mutta tämä kuvaa sitä, että kuinka pessimistinen se tunnelma oikeasti on tuolla markkinalla. Ja tässä on myös yksi uusi kuvaaja tuolta rahastonhoitajien positioitumista tuolla markkinalla, mistä nähdään kanssa, että rahastonhoitajien positioituminen osakkeisiin on laskenut tuonne finanssikriisiäkin alempiin lukemiin. Eli tässä kun verrataan sitä, että kuka on alipainossa ja ylipainossa osakkeita, niin se alipaino on jo niin raju, että ollaan niin äärimmäisissä luvuissa, että tämmöisiä nähdään yleensä vaan niin kuin enemmänkin kriisien pohjilla, kun niihin kriiseihin mentäessä. Ja vielä viimeisenä kuvaajana oikeastaan voi näyttää, että nämä rahamarkkinarahastot, eli periaatteessa yleensä näihin siirtyy rahaa silloin, kun ollaan pikkasen peloissaan ja siirretään rahat turvaan näihin rahamarkkinarahastoihin, ja nämä on enemmänkin siellä niin kuin osakemarkkinan, voisi sanoa sillä niin kuin sivussa odottamassa, kunnes nämä jälleen taas työnnetään takaisin markkinalle, kun alkaa näyttämään siltä, että asiat on siellä paremmin. Eli tämäkin on niin osittain semmoista rahaa, että sitten kun asiat taas näyttää pikkasenkin paremmalta, niin tämä tulee takaisin tuonne markkinoille ja ehkä auttaa työntämään niitä markkinoita taas ylöspäin. Sä oot esittänyt taas tässä jaksossa paljon erilaisia datapointteja ja kuulostaa ainakin siltä, että sä oot suhteellisen härkänen vielä, niin millaiset chanssit sä annat sille, että markkina lähtisi tästä vielä ylöspäin tai sille, että se lähtisi tästä alaspäin, ja mitä ne tekijät siellä taustalla on, että miksi näin kävisi ylipäätään? Tätä on aina hyvä miettiä sillä niin kuin skenaarioajattelun kautta, koska mikään ei ole niin mustavalkoista, että joko mennään ylöspäin tai alaspäin, vaan aina on vaihtoehto, että vaikka olisi miten härkämäinen
niin voidaan lähteä alaspäin siltikin. Sen takia täytyy olla niin kuin hyvin joustava siinä, että on valmis muuttamaan mielipidettään ja valmis muuttamaan mielipidettään myös sitä myötä, jos asiat muuttuu, mitä tällä hetkellä seuraa. Et tällä hetkellä niin kuin ne asiat, mitä mä itse seuraan, niistä mä voin vetää hyvinkin positiivisia johtopäätöksiä, ja etenkin puhutaan nyt tuolta niin kuin jenkkimarkkinan puolelta, että minne jenkkiosakemarkkina on menossa. Eurooppa on vähän eri keissi tällä hetkellä, ja siihen Euroopan keissiin vaikuttaa aika paljon myös niin kuin sattuman kauppa siitä, että minkälainen talvi meillä on tulossa, kuinka kylmä talvi on tulossa, ja mikä se energiatilanne siinä vaiheessa sitten on. Mutta tosiaankin niin kuin jenkkimarkkinoiden kannalta tarkasteltuna, niin näyttää siltä, että inflaatiohuippu on ohitettu, inflaatio hidastuu nopeasti, Fedin koronnostot päättyy 3 kuukauden sisään, ja vaikka siellä niin kuin on paineita jonkun verran tuolla tulosennusteessa tällä hetkellä, nähdään jo, että niitä enemmän reivataan alaspäin, mutta niin kauan kuin siellä tuloksissa ei tule mitään isoa pudotusta, niin kuin nämä arvostustasot, minne nyt ollaan niin kuin nopeasti tässä markkinalaskun myötä palauduttu, niin on ihan järkeviä pitkän aikavälin arvostustasoja. Ja jos katsotaan vielä sen niin kuin markkinan sisään ja sitä, että mitä siellä on tapahtunut niin kuin indeksien niin kuin sisällä tai laajemmassa osakekirjossa, niin siellähän se laskumarkkina on monesta tapaa alkanut jo yli 1,5 vuotta sitten, eli silloin alkuvuodesta 2021. Ja vaikka tuo talouskehitys on muutenkin tämmöistä hidastuvaa, niin ollaan oikeastaan niin kuin poikkeuksellisen hyvässä tilanteessa siihen nähden, että minkälaisessa tilanteessa yleensä ollaan menty tämmöiseen taantumatyyppiseen tilanteeseen. Eli työllisyyskehitys on ollut tosi hyvää, siellä on paljon työpaikkoja edelleenkin avoinna, kotitalouksilla on ihan hyvät puskurit koronan jäljiltä, ja kuten äsken käytiin läpi, niin edes se reaaliansio koko taloutta tarkastellen niin ei ole laskenut nytten huolimatta tuosta tosi korkeasta inflaatiosta ja kaikesta muusta, mitä tuolla taloudessa on tapahtunut. Ja sitten on tosiaankin teknisiä signaaleja, jos katsotaan ihan vain graafeja, että mitkä tukee bull-skenaariota. Puhuttiin silloin pari viikkoa sitten näistä breadth trusteista. Puhutaan niistä ensi viikolla pikkasen lisää vielä. Ja sitten jos päästään ohi tästä syyskuusta ja tuohon viimeiseen vuoden kvartaaliin, niin se on kausivaihtelun näkökulmasta todella positiivinen ja kaikista vahvin aika tuolla osakemarkkinoilla toi loppuvuosi. Eli sekin pikkasen antaa taas tukea sille positiiviselle skenaariolle. Ja sen lisäksi on myös nämä kontrasignaalit, eli toi supernegatiivinen sentimentti tuolla markkinoilla, alhainen positioituminen, eli moni ei ole siellä markkinalla, ja kuten tuossa jossain jaksossa taisin sanoa, niin kun tämä tilanne on niin negatiivinen, niin varmaan ne, jotka omaa sen hyvin negatiivisen näkemyksen tähän tilanteeseen, niin ovat ehtineet jo myydä. Mistä saadaan lisää niitä myyjiä vielä tuolla markkinalle, jotta se lasku voi jatkuu tästä vahvasti alaspäin. Ja sitten yksi asia, mitä tässä jaksossa ei nyt käsitelty, niin ollaan ostettu paljon suojauksia tuolla markkinalle. Eli nähdään säkin oli Twitterissä jakanut yhden kuvaajan, missä ihan ennätysmäärä putteja ollaan nyt ostettu. Eli käytännössä suojaudutaan sitä kurssilaskulta, ja yleensä tässäkin niin tämä toimii hyvällä kontrasignaalin siihen suuntaan, että kun äärimmäisen paljon niin kuin porukka odottaa laskua tai varautuu laskuun, niin se ei välttämättä toteudu silloin se lasku. No mitäs sitten karhukeissi? Jos mä tälle härkäkeissille annan tuon 70% todennäköisyyden, ja tämä tarkoittaa käytännössä sitä, että ei enää aliteta niitä kesäkuun pohjia, vaan ennemminkin mennään sivuttain tai ylöspäin tästä, ja karhuskenaario tarkoittaa sitä, että mentäisiin kesäkuun pohjien alapuolelle, millä mä annan niin kuin tällä hetkellä 30% todennäköisyyden niin kuin omasta näkökulmastani. Ja se voi oikeastaan vaatia sitä, että inflaatioluvut jäisi niin korkealle, että markkina joutuisi yllättymään siitä, että keskuspankit jatkaakin kiristämistä vielä pidempään kuin mitä nyt ollaan hinnoiteltu tuonne markkinalle. Ja tuo keskuspankkien korkojen nostaminenhan vaikuttaa kuitenkin niin kuin jonkunlaisella viiveellä vasta tuonne niin kuin varsinaiseen reaalitalouteen, jolloin se niin kuin vaikutuskin alkaisi näkymään vasta tässä niin kuin, myöhemmin, ja jos se koronasta jatkuisi vielä tätäkin odotettua pidempään, niin se voisi vahvistaa sitä skenaariota siitä, että talouskasvu kyykkäisi pikkasen enemmän, mikä voisi johtaa siihen, että taantuma syvenee, joudutaan semmoisen niin kuin oikeaan irtisanomisaaltoon, joka on niin kuin tyypillisen omasta tämmöiselle niin kuin syvemmille taantumille, joka sitten oikeastaan niin kuin dominoefektin lailla johtaisi siihen, että niiden yrityksien tulokset romahtaisi selkeästi tästä nykytasosta. Ja se on oikeastaan niin kuin se mitä toi niin kuin vaatisi toi negatiivinen skenaario tällä hetkellä mun mielestä, mikä ei ole
ei ole niin kuin lainkaan niin todennäköinen kuin toi härkäisempi skenaario. Sitten oikeastaan nämä pari seuraavaa bullettia, jos tiedetään, että näiden suhteen tulee olemaan jo ongelmia, mutta jos näiden ongelmat syventyy nyt odotettua syvemmäksi, eli energiakriisi Euroopassa, kuinka se vaikuttaa globaalisti, niin kuitenkin jonkunmoinen osa tuolta niin kuin SP500-yhtiöiden tuloksista tulee Euroopasta. Eli se voi vaikuttaa suoraan sinne niin kuin jenkkiyhtiöidenkin tuloksiin, jos tilanne Euroopassa menee tosi heikoksi. Mutta kuten me nähtiin vaikka tuossa koronakriisissä, missä koko globaali talous pysähtyi hetkellisesti oikeastaan. Siinä vaiheessa, kun mentiin siihen koronakriisiin, niin oikeastaan kaikki näytti tosi synkältä ja niin kuin ei ollut niin kuin mitään ulospääsyä, oltiin menossa syvimpään lamaan tyyliin koskaan. Ja niin kuin tämä ihmisen kekseliäisyys ja kaikki muu, mitä siinä niin kuin nähtiin, mitä tapahtui, että loppupeleissä ne tulokset droppas hyvin pikkasen ja niin kuin hyvin lyhyen aikaa, vaikka se tilanne oli täysin niin kuin globaalia ja tapahtui yhtäaikaisesti niin kuin ympäri maailmaa. Ja nyt tässä on kyseessä kuitenkin vaan niin kuin energiakriisi, joka osuu niin kuin yhteen maantieteelliseen alueeseen. Se kestää mahdollisesti vaan niin kuin erittäin akuuttina muutamia kuukausia tuossa talvella. Toki energiahinnat on nyt jo korkealla ja tulee jatkamaan korkealla, mutta se niin kuin superakuutti kriisi, mikä ehkä tässä tapauksessa tarkoittaa sitä, että joudutaan niin kuin sulkemaan tehtäitä tai jotain muuta, niin on luultavasti hyvin lyhytaikainen. Ja sekin oikeastaan osuu vain tiettyyn ryhmään niitä yhtiöitä, jotka on jollain tavalla niin kuin energiaintensiivisiä, se businessmalli ja miten vaikka tuotteita valmistetaan, niin esimerkiksi palvelufirmoihin se ei välttämättä osu sitten juuri lainkaan. Eli käytännössä se on niin kuin globaalisti tarkastellen, niin loppupeleissä aika pieni osuus koko siitä globaalista liiketoiminnasta, mitä vaikka nuo SP500-yhtiöt tekee ja niin kuin kuinka paljon se todellinen tulosvaikutus on, niin se voi olla oikeastaan yllättävänkin pieni loppupeleissä. Ja kuten sanottua, niin me jo tiedetään, että niin kuin jonkunlainen energiakriisi on tulossa, että oikeastaan se vaatii sen, että se niin kuin, olisi vielä paljon pahempi ja vahvempi kuin mitä nyt pelätään, jotta se tukisi ja vahvistaisi tätä niin kuin karhumaisempaa skenaarioa. Ja sitten kuten mainittu, niin toi asuntomarkkinat, siellä tiedetään, että nyt korkojen nousu vaikuttaa asuntomarkkinoihin. Nähdään jo, että asuntohinnat on lähtenyt laskemaan, etenkin niissä paikoissa maailmalla, missä ne hinnat on noussut kaikista nopeiten, mutta asuntomarkkinakin on niin hidas näissä käänteissään, että se asuntomarkkinoiden jonkunlainen kriisiytyminen, niin se ei ole ihan super lähitulevaisuuden juttu välttämättä, vaan se ehkä näkyy pikkasen myöhemmin. Ja tässäkin oikeastaan niin kuin sama, että kaikki jo tietää, että asuntohinnat on laskussa niin kuin osassa paikoissa ja asuntolainahakemuksia on jätetty paljon vähemmän. Ja tämä on niin kuin tiedossa markkinoilla, että tämänkin pitäisi mennä huomattavasti taas niin kuin heikompaan suuntaan ja tilanteeseen kuin mikä se tällä hetkellä on ja mikä se on markkinoilla tiedossa. Ja sitten ehkä viimeinen tekijä, joka liittyy tuonne tekniseen puoleen markkinoilla, niin ollaan edelleenkin siellä 200 liukuvan keskiarvon alapuolella ja oikeastaan mitä pidempään siellä pysytään eikä päästä sen 200 liukuvan keskiarvon yläpuolelle, niin loppupeleissä sitä todennäköisempää se on, että se lasku jossain vaiheessa jatkuu. Loppupeleissähän nyt ei taas olla ihan hirveän kaukana siitä 200 liukuvasta keskiarvosta ja sinne voidaan niin kuin päästä nopeastikin, jos vaikka tällä viikolla inflaatioluvut ja ensi viikolla Fedi ennemminkin yllättää positiivisesti, niin voidaan olla jo 200 liukuvan keskiarvon yläpuolella. Mutta ainakin niin kauan ennen kuin tiputaan selkeästi noiden pohjien alle, mitkä tehtiin kesäkuussa, niin suhtaudun aika positiivisesti tuohon niin osakemarkkinan ja talouden ja yrityksien tuloksien kehitykseen. Tervetuloa taas salkkuosion pariin. Sulla, Jukka, on ollut salkku väännettynä aika lailla longia-asentoa ja sulla nyt tuo YTD-tuotto aika komea 23 pinnaa ja rapiat. Ja sulla on kumminkin tuossa salkussa tällä hetkellä joku tämmöinen shorttituote. Mistä siinä on oikein kyse? Tosiaankin viimeisen viikon aikana, viime tiistaista on salkku noussut 10% tuolta pohjista uuteen ennätykseen, niin halusin suojata pikkasen siltä varalta, että tuo inflaation lukema aiheuttaisi isompaa laskua tuolla markkinalla. Laitoin 1% salkun pääomasta kiinni tuohon salkun suojaamiseen tuon yhden tuotteen kautta. Ja tuossa on semmoinen ihan mielenkiintoinen pointti, että kun inflaatioluku tulee 15.30 ja toi tuote on sidottu tuohon SP500-indeksiin, joka alkaa treidaamaan vasta 16.30, niin vaikka siinä on superiso vipu, niin se ei voi myöskään niin kuin mennä knockouttiin, eli siihen stop-lossiin, kun vasta 16.30 toi tuote, eli käytännössä se antaa niin kuin pikkasen tilaa sille, että vaikka nähtäisiin nopea niin kuin piikki ylöspäin sen inflaatioluvun jälkeen, niin tuote ei mene
ei mene knockouttiin silloin 15.30 vielä, vaan vasta silloin, kun jenkit on auki, eli se on niin kuin tunti aikaa markkinoilla vaikka hakea suuntaa ja päättää, että oliko se luku nyt hyvä vai huono. Ja siinä on semmoinenkin tuotetekninen etu käytännössä suojauksessa, että se ei samalla voi pienestäkään piikistä mennä knockouttiin toi tuote. Mutta tosiaankin vaan salkun suojauksen takia toi hyvin pieni shorttituote tuolla salkussa. Jos viimeisen viikon aikana on ollut myös longivipputuotetta, jonka ostin silloin aika läheltä viime viikon pohjia ja myin sitten jo loppuviikosta oikeastaan pois. Tuolla on ollut Shopifyta salkussa, siellä on ollut Snowflakea salkussa. Molemmat meni myyntiin yli 10% voitolla, eli niin kuin ihan muutamassa päivässä yli 10% tuottoja sai napattu tuolta monesta osakkeesta, kun tultiin nimenomaan sen tärkeälle 3900 alueelle, missä löin salkkuun oikeastaan aika paljon täytettä, että siellä oli parhaimmillaan yli 90% salkun pääomasta kiinni osakkeissa. En tiedä, onko tänä vuonna ollut kertaakaan, tai jos on ollut, niin ehkä ihan niin kuin muutamia päiviä aikaisemmin niin iso niin kuin paino tuolla salkussa, eli longipuoli toimii ihan nätisti, ja nytkin tuo noin 50% sijoitusaste on poikkeuksellisen suuri tuolla salkussa, että katsotaan tuo inflaation luku ja sen jälkeen tehdään taas päätöksiä, että kevenelläänkö salkkuun tai mennäänkö tuonne ensi viikon Fedin kokoukseen vielä tällä mallilla salkkuun. Et näkemys on hyvinkin positiivinen ja se on toiminut nätisti tuolla markkinalla tähän mennessä. Ja sunkin salkku on ihan hyvän näköinen ja voittaa nätisti tuo indeksi tällä hetkellä. Joo, siinä on hyvin saatu kaulaa nyt, että siellä uraaniosakkeet otti hyviä pomppuja, kun muu markkina meni alaspäin, sillä toi kaula oikeastaan nyt saavutettu, ja sitten oli myös shorttituote salkussa, joka oli ihan loistava munkitus siinä mielessä, että se oli, tuli ostettu siellä viimeisimmän huipun kohdalla, ja nyt sitten se oli parhaimmillaan joku 500 pinnaa tullut ylös, mutta nyt totta kai sitten, kun on viimeinen viikko tultu ylös, ja niin kuin jakso alussa sanoinkin, niin markkina taitaa tietää, että mulla alkaa toi pankkihenkilönä toi kuukauden sääntö tulla täyteen, ja saa myydä maanantaina sitten tuon shortin pois salkusta, niin nyt sitten toi 500 pinnan tuotto on enää vajaa 200 pinnaa. Vaikka se on ihan hyvä, niin kyllä se sillä lailla vähän harmittaa, että olisi ollut kiva irtaantua jo vähän aikaisemmin. Mutta ei pidä valittaa. Tämä on hyvinkin vihreä salkku, sieltä on pari punaista riviä nyt jäänyt pois tästä katsauksesta, mutta näillä mennään taas eteenpäin ja toivon mukaan totta kai markkina nousee, niin mulla on semmoinen olo, että sitten noi uraaniosakkeetkin tuntuisi pärjäävän sitten nousumarkkinassa ainakin ihan hyvin. Mutta ei kai siinä. Tässä oli taas salkut tällä kertaa ja onneksi on munkin salkku jo pikkuhiljaa tuossa nollan tuntumassa, että toivon mukaan sormet ristissä, niin jos oltaisiin plussan puolen loppuun kohde. Mutta se oli sitten oikeastaan koko jakso siinä, että ei meillä oikeastaan sen kummempaa lätinää enää teille ole tarjota tässä vaiheessa. Muistakaa pistää peukkua, pistäkää kanavaa tilaukseen ja kommentoikaa, oliko tämä hunajainen ääni nyt näiden mikrofonien kautta niin kuin kova. Haluaisitteko ennemmin kuunnella tämän pelkästään? Totta kai me pidetään tämä tubessa, mutta se, että pitäisikö tämä pistää myös Spotifyhin, koska mä oon vähän saanut semmoista palautetta, että aika moni näitä vaan kuuntelee autossa, jossain dösässä tai jotain, niin jos pistettäisiin myös sinne pelkkänä audiona, jolloin sitten totta kai niin tämä mikrofonisysteemi olisi siihen kova. Mutta ei mitään, ensi viikko, morjens. Hyviä tradeja.